Hyvää päivää minun puolesta ja Jumala armoa ja Jumala rauha. Täytyy sanoa Ilpo, että tosi mukava olla täällä. Amen. Mutta rukoillaan nyt tässä aluksi. Ja avataan, jos teillä on Jumalan sana, niin voitte avata Johanneksen evankeliumin luvusta 20. Luetaan sieltä kohta sitten. Mutta elävä Jumala, me käännymme sinun puoleesi. Ja niin kuin toisessa Marko lauloi, että ei oman päätöksen, vaan Jeesus, me käännymme sinun puoleesi ja sanomme, että tässä olen. Ja sinä sanot meille, että sinä näet meidät. Sinä sanot jokaiselle tässä, että minä näen sinut. Ja me saamme sanoa sinulle, että tässä olen. Tule Pyhän Hengen kautta, puhu meidän henkemme. Tule sinä elävä Jumala puhumaan. Ainoastaan se, että sinä puhallat elämän, Pyhä Henki, niin tämä toimii. Me emme täällä laula ja esitä ja pidä juttuja, vaan me pyydämme kaiken sen kautta, Jumala, sinä puhallat elämän. Tule Pyhä Henki, puhu. Sinä tiedät jokaisen, mistä kukin on tullut, mitkä tunnot on sydämellä. Kulje sydämeltä sydämelle Kristus. Ja sanoo, että minä näen sinut. Ja jokainen saapi sanoa, tässä olen Herra. Avaa meidän henkemme kurottumaan sinua kohden, elävä Jumala. Tätä pyydän, kun sanasi avataan ja siunaamme sanasi ja kiitämme siitä Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Ennen kuin luetaan Jumalan sanaa, niin minä haluan muutamasta asiasta ikään kuin johdannoksi sanoa. Mä en tiedä, miten tuossa äsken puhuttiin penkissä. En tiedä, miten on romanikansan keskellä tällä hetkellä, mutta valtaväestön keskellä nuoria miehiä tulee uskoon. Onko, sitä piti sulta Seppo just kysyä, että onko romanikansassa sama juttu? Erityisesti nuoria miehiä. Kohta puhutaan siitä, mihin tämä liittyy. Mutta myös nuoria naisia, rippikouluikäisiä, koululaisia. Ja niin kuin eräässä kaupungissa, niin yhden perheen poika tuli uskoon ja se kertoi kaverille, että mä oon ottanut Jeesuksen vastaan. No sehän sanoi, että minäkin haluan. Sitten ne miettivät, että mennään tuonne Kartsalle, kun meidän kavereita on siellä. Kerrotaan, että me otettu Jeesus vastaan. Ja sieltä tuli 20 ihmistä siinä porukassa, niin ne kaikki sanoivat, että mekin halutaan seurata Jeesusta. Eli tänä päivänä tapahtuu tämmöistä. Ja nämä kaverit ja nämä nuoret, ne kysyvät, että mikä tämä juttu on. Ja mulla on semmoinen teema tähän Raamattotuntiin, että mitä teet elämälläsi? Mitä teet sillä elämällä, jonka olet Kristukselta saanut? Koska olet Jumalan luotu. Mitä teet sillä elämällä? Ja nämä nuoret miehet erityisesti kyselee tänä päivänä. Ja tämä on sillä tavalla erikoista, että jopa tutkijat sanoo, että eikös tämän pitänyt mennä ohi. Eihän nykymodernissa maailmassa, eihän ihmiset enää Jeesusta tarvitse. Eikö tämä uskonnon aika ole ohi? Ja monet on ehkä pettynyt, jopa ärsyyntyneitä siitä, että se hämmentää siis tutkijoita, että nuoriso yhtäkkiä kääntyy Jumalan puoleen. Ja tämä on mielenkiintoista justiin tuo, että nämä nuoret ei ole saanut vastauksia siitä, mitä ne ympärillään näkee. Ja tähän on varmasti ensisijainen syy se, että Jumalan Pyhä Henki alkaa lähestyä ihmisiä. Koska kukaan ei käynyt Jumalan puolelle, ellei Jumala häntä vedä. Näinhän on. Mutta on tiettyjä asioita, mikä erityisesti näitä nuoria miehiä koskettaa. Niin kuin Lapissa me tultiin Lapista helmikuun alussa Uurasille asumaan. Minun vaimo on sieltä kotoisin ja lähetti muuten terveisiä. Hän ei voinut tulla tänne meidän vieraan takia. Tälle kansalle Liisalta terveisiä. Osa tuntee, osa ei.
Niin siellä nuorisotyöntekijä sanoi, että ei ole koskaan rippikoululla leirillä kyselty sillä tavalla kuin nyt kysellään. Ja tämä kaikki, mitä maailmassa tapahtuu, niin tämä epävarma tilanne on Euroopassa sota. Ja monet näistä nuorista miehistä pelkää, että olenko joskus linjassa. Ihan oikeasti. Me asuimme Lapissa ja silloin Ivalossa ja monet ihmiset sanoivat, että kun meillä on tykin kantama Raja-Jooseppi, 40 kilometriä rajalla. Ja Lapin ihmiset sanoivat, että yksi ensimmäisiä asioita on Ivalo, koska siellä on sillat. Ihmiset pelkää. Ja ne, joilla ei ole Jeesusta, niin ne pelkää. Rajan pinnassa Lapissa mummoilla on laukku valmiina. Osa on lähtenyt itärajan pinnasta. Ne pieninä lapsina, ne on kerran lähtenyt. Ja nyt ne on 90-vuotiaita ja mitä 80-vuotiaita. Ne ei pysty olemaan, jos laukku ei ole valmiina. Ja ne tietää, mitä se on. Ja kaiken tämän tämmöisten asioiden keskellä nuori sukupolvi, se alkaa kysellä, mitä tällä Jumalalla on meille sanottu. Ja kaikki tämä talouden epävarmuus, ympäristöepävarmuus, ilmastoepävarmuus. Onko niin, että täällä just Seppo sanoi, että ateismi. Nämä nuoret, ja tässä on mielenkiintoinen asia ennen kuin mennään siihen. Jumalahan on 3 sukupolven Jumala, ootteko ajatellut? Jumala sanoo Moosekselle, että minä olen Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumala. Ja jokainen meistä elää 3 sukupolven niin kuin kentässä. Meillä on isovanhemmat, vanhemmat ja lapset. Eikä ole. Ja Jumala sanoi, että minä olen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Miksi hän sanoi näin? Koska jokainen meistä elää siinä semmoisessa 3 sukupolven juttua. Vanhat menee pois, uusi sukupolvi nousee. Ja nyt puhutaan ylisukupolvisuudesta. Eli sukupolvelta toiselle siirtyy myös evankeliumi, Jumalan totuus. Ja me vanhat, minäkin olen 72. Minä ajattelin, että me ollaan sitä Abrahamin sukupolvea. Sitten on ne Jaakobit, jotka on nämä nuoret. Ja siinä välissä on Iisakit. Ja jos kaikki menee niin kuin me vanhat sanotaan, niin se menee aika hitaasti. Jos kaikki menee niin kuin ne nuoret sanoo, jos Jaakobit sanoo, niin kaikki väsyy. Eli tarvitaan ne Iisakit siihen keskelle, joka tuo nämä sukupolvet yhteen. Ja se on tämänkin romanikansan ja valkolaisen kansan keskellä sama asia. Nämä sukupolvet pitää tuoda yhteen. Ja kun me kuulemme nuorista näitä tarinoita, ne kysyy ihan oikeasti, että ne haluaa ehdottomasti elämän jättää Jeesukselle. Ne panee kaiken peliin. Tämä jaakobilainen sukupolvi, nuori sukupolvi, ne on valmiita panemaan elämänsä likoon, että ihmiset tulisi tuntemaan Jeesuksen. No mitä seurakunta sanoo tähän? Mitä me osaamme kyllä seurakuntana puhua? Mutta mitä ne näkevät? Onko minun malli, miten minä elän, semmoinen, että se nuori katsoo minua ja sanoo, että minä haluan tuota samaa? Ne näkevät sen, miten minä elän, mitä minä teen. Ja se puhuu enemmän kuin se, mitä minä sanon. Ja sen takia täällä niin kuin laulettiin, että annetaan elämä Jeesukselle ja eletään tosissaan Jeesukselle. Ei vaan, että ollaan uskossa ja mahdollisesti päästään kirkkauteen kerran, vaan Jumala haluaa tämän päivän. Jumala haluaa minut tässä päivässä, hengen, sielun, ruumiin puolesta, että minä sanon Kristukselle, tässä olen, kaikki on sinun. Ja siihen Jumala laskee siunauksen. Ja nämä nuoret kysyvät tosissaan, että mitä minä tällä elämällä teen. Ja mikä tämä usko ja mikä tämä elämä on. Ja meillä vanhoilla on vastuu siinä. Ja niillä Iisakeilla siinä välissä, että nuoret ja vanhat tuodaan yhteen. Jumala toimii yli sukupolvien. Ja nyt me otamme esille
Raamatusta luvusta 20, Johanneksen evankeliumia. Siellä meille annetaan esimerkki, että mitä me tällä elämällä teemme. Siellä puhutaan Tuomaan ja Jeesuksen kohtaaminen. Tuomashan oli yksi niistä 12 valituista, jotka Jeesus oli kutsunut itselleen. Ja sitten kun Jeesus oli ylös noussut ja ilmestyi niille 10 miehelle, Tuomas ei ollut siinä mukana. Ja sitten kerrotaan, että jakeesta 24, se nyt on eteenpäin. Mutta Tuomas, jota sanotaan Didymukseksi, yksi niistä 12, ei ollut heidän kanssaan, kun Jeesus tuli. Niin muut opetuslapset sanoivat hänelle, että me näimme Herran. Mutta hän sanoi heille, ellen näe naulojen jälkiä hänen käsissä ja pistä sormeani naulojen sijoihin. Ja pistä kättäni hänen kylkeensä. En minä usko. Ajatellaanpas tätä Tuomasta. Monet teistä on kuullut, että Tuomasta puhutaan epäilevänä Tuomana, eikö? Ja se on merkillistä, että tästä asiasta Tuomas on otettu epäilijänä esikuvaksi. Moni sanoo, että kun Tuomas epäili, niin minäkin voi epäillä. Täällä Marko lauloi, että ei epäillä. Mutta tässä Raamatun kohdassa tämä epäily ei ole se juttu. Joku ihan selvästi oikeuttaa epäilyn sillä, että kun Tuomaskin epäili. Eli onko näin, että voidaan niin kuin kyseenalaistaa Jumalan tekoja sen takia, kun eihän Tuomaskaan niitä uskonut. Joku voi ajatella, että no eihän minun nyt tarvitse. Kyllä mulle riittää se, että kun mennään kokouksessa on uskossa. Ei tarvitse ottaa Jeesuksen Jumalan asioita ihan niin tosissaan. Mutta ei tämä ole se ajatus tässä kohdassa Raamattua. Unohdetaan, mikä on sen Tuomaan tarina. Minkä takia hän sanoo näille miehille, kavereilleen, 10 miestä sanoi, että me nähtiin Herra. Ja yksi mies sanoi, että en usko. 10 ei riittänyt todistamaan, että on nähty Jeesus. Mutta mikä on tämä tarina? Minkä takia tämä Tuomas toimii näin? Ajatellaan, mistä Tuomas tulee. Yksi niistä 12. Hän on ollut sen Jeesuksen kanssa kaikki ne 3 vuotta. Hän on nähnyt, mitä Jeesus tekee. Hän on nähnyt, mitä Jeesus puhuu. Hän on nähnyt, miten Jeesus nostaa kuolleen. Miten parantaa sairaan. Hän on nähnyt, miten Jeesus antaa anteeksi. Muuttaa ihmisen elämän. Hän on nähnyt, miten Jeesusta ivataan, miten Jeesuksesta valehdellaan, miten Jeesusta nöyryytetään. Ja hän on tuntenut sitä kipua, hän on kulkenut kaikissa näissä jutuissa Jeesuksen kanssa. Ja sitten tulee, ja kuitenkin hän on koko ajan ajatellut, että tämä on se, jota minä odotan. Ja meidän kansa on odottanut tätä, tämä on se. Tämä oli Jumalan Messias, Jumalan lupaus. Ja sitten tapahtuu se, että yhtenä päivänä kaikki murskaantuu. Tämä, johon minä luotin, jolta minä odotin, se roikkuu tuolla ryöväreiden keskellä alasti. Anteeksi, kun sanon näin, mutta siinä kulttuurissa haluttiin häväistä syvimmin, riiputettiin mies ilman vaatteita. Anteeksi sanavalinta. Nöyryytystä haluttiin syvimpään asti. Ja Tuomas katseli tätä ja sen maailma hajosi. Se on nähnyt, miten Jeesus on ruoskittu, miten se on hakattu, miten se on
äärimmäisesti kidutettu siinä riippuessa. Se on traumatisoitunut mies. Sen elämä, kaikki se mihin se toivo ja usko, ikään kuin siinä hajosi. Eihän tässä näin pitänyt käydä. Hän saattoi olla häpeissä oman sukunsakin keskellä. Ne saattoi sanoa, että sinä uskot tuohon miehen ja tuollahan se roikkuu. Miten paljon oli nöyryytystä ja tämmöisiä tunteita tuomaan sisimmässä. Häpeän tunteita sukunsa keskellä, naapureittansa keskellä ehkä. En tiedä sitä. Ja nämä nyt tulee me nähty Jeesus. Ja sanoi, että on niin paljon ollut, että minun on pantava sormi niihin haavoihin ja minun on se kylki tarkastettava. Onko tämä totta? Ja kun sanotaan, että niin syvällä on hän käynyt siinä tuskassaan, että 10 miehen sanaa ei voinut nostaa häntä. Hän tarvitsi Jeesuksen. Ja sanotaan, että 8 päivän perästä, kun ne opetuslapset oli taas koolla. Se on jakeesta 26 eteenpäin. Ja Tuomas oli heidän kanssaan. Niin Jeesus tuli. Ovien ollessa lukittuna Jeesus tuli ja seisoi siinä ja sanoi, että rauha teille. Ajatellaan Jeesusta tässä. Miettikääpä. Jeesus tiesi, missä Tuomas on. Jeesus tiesi, mitä se on käynyt läpi, mikä kaos sen sisällä on. Ja siinä Jeesus sanoi hänelle, että tule tänne. Ojenna sormesi tänne. Katso minun käsiäni ja ojenna kätesi ja pistä se minun kylkeeni. Äläkä ole epäuskoinen, vaan usko. Mitäs ajattelet? Tarvitsiko Tuomaan panna sormi sinne reikään? Kädessä reikään? Ei tarvinnut. Minä uskon, sitä ei kerrota meille, mutta minä uskon, Tuomas tajusi siinä, koska se mitä hän sanoo on tässä se juttu. Ei se, että Tuomas epäili. Se on niin kuin toissijasta asia, vaan Tuomas sanoo, että minun Herrani ja minun Jumalani. Sitten Jeesus sanoo tämän, että nyt kun sinä näet, niin sinä uskot. Mutta onnellinen on se, joka ei tarvitse edes tätä, vaan pystyy uskomaan. Uskoo vaikka ei näe. Mutta mitäs tämä kertoo Jeesuksesta, jos ajattelet? Tämä on samanlainen asia kuin Pietarin kanssa, muistat. Jeesus on noussut ylös ja hän siellä haudalla lähettää sanaan Pietarille. Menkää ja kertokaa Pietarille, että minä elän. Miksi Jeesus teki näin? Tässä on samanlainen juttu. Hän sanoi Tuomaalle, että ojenna kätesi. Eli hän tiesi Tuomaan ajatukset. Jeesus tiesi Pietarin ajatukset. Koska Pietari oli vaarassa tappaa itsensä, kun minä sanon suoraan. Se oli samalla tavalla nähnyt Jeesuksen kanssa, mitä Jeesus on. Ja se oli julkisesti 3 kieltänyt. Ja Jeesus tiesi, että tuo Pietari on vaarassa. Menkää ja kertokaa Pietarille, että minä elän. Tässä hän sanoo, Jeesus, ojenna kätesi. Eli hän tiesi sen kaaoksen, sen tuskan, sen pettymyksen, häpeän. Ja miten Jeesus ei vaan sano, ajatelkaa, hän ei aluksi sanonut, että ei hätää Tuomas, tässä minä olen. Hänhän olisi voinut sanoa tällä tavalla. Ei hätää Tuomas. Ei. Hän sanoo, hän ottaa esille sen, mitä Tuomas sanoi. Hän käyttää samoja sanoja kuin Tuomas sanoi etukäteen. Ikään kuin vannoo, että minä en usko ennen kuin näen. Eli Jeesus panee sormensa siihen Tuomaan kipuun. Hän menee siihen, puhuu samoilla sanoilla, koska hän haluaa korjata sen
kivuun, mikä Tuomaan sisällä on. Tarvittiin henkilökohtainen kohtaaminen Jeesuksen kanssa. Ja Jeesus panee ottaa esille sen, mikä on se syvin kipu, että minä luotin, että Jeesus on se, ja se hajosi. Ja Jeesus meni siihen, että otetaan esille Tuomas, että mitä sinä sanoit. Mutta hän ei tuomitse. Vähän armahtaa. Ja meillä tänä päivänä, jos teillä on yksikin ihminen kuulun rajan sisällä, jonka sydän tuomitsee sinua, eletyn elämän tai jonkun muun asian takia, sinä voit tulla Jeesuksen eteen ja hän sanoo, että minä näen sinut. Ja sinä voit sanoa, että tässä minä olen. Afrikassa on kansa, jonka tervehtii toisiansa. Kun se käännetään se tervehdys, se kuuluu näin, että minä näen sinut. Ja tämä toinen ihminen ei vastaa, että minä näen sinut, hän sanoo, tässä minä olen. Mehän sanomme, että rauhaa ja toinen vastaa, että rauhaa. Taikka päivä ja toinen vastaa, että päivä. Siellä sanotaan, minä näen sinut, Ilpo. Ja Ilpo vastaa minulle, tässä minä olen. Ja tässä on tavaton kuva siitä, minkälainen vapahtaja meillä on. Hän tulee ihmisen luokse, sanoo, että minä näen sinut, ihminen. Koska sinä kävelet maan päällä, koska minä halusin, että sinä kävelet maan päällä. Ja sinä saat sanoa, että tässä minä Jeesus olen. Ja hän sanoo sinulle, tyttäreni, poikani, minun verestäni sinun syntisi on sovitettu. Ota vastaan se. Anna minun olla sinun elämässäsi vapahtaja, joka kannan sinut. Ja vien sinut perille läpi elämän. En vaan sitten sinne, vaan nyt jo. Jeesus keskusteli Tuomaan kanssa. Hän keskustelee pyhän henkensä ja sanansa kautta sinun kanssa. Oot sinä missä tahansa. Oot elänyt miten tahansa tätä ennen, tätä hetkeä ennen. Ja tässä sinä voit korjata sen hänen kanssaan. Hän korjaa sen, mikä on rikki. Niin kuin tuossa tässä lauluissa on ollut sitä, että rikkoontunut korjataan. Ja me kaikki tarvitsemme enemmän tai vähemmän. Ei yksikään ole tämän kuuloalueen sisällä, joka ei ole rikki jollakin tavalla. Koska se on ihmisen osa. Syntiin lankemuksen takia tässä maailmassa ei ole yhtään täysin ehyttä ihmistä. Ja Jeesus tulee, että minä sen korjaan niin paljon kuin annat minun korjata. Hän ei väkisin pakolla tee meidän elämässä mitään. Ja tässä Jeesuksen edessä tuomari sanoo, että minun Herrani ja minun Jumalani. Ajattele, hän ei sano, että minun Jumalani. Pelkästään. Hän sanoo ensin, että minun Herrani ja minun Jumalani. Tuomaalle Jeesus tässä ei ole vaan anteeksi antamuksen lähde. Ei vaan pelastuksen lähde. Ei vaan iankaikkisen elämän lähde, joka sitten sillä puolella kirkkaudessa, kun me saamme hänen kasvonsa nähdä ja kaikki edeltä menneemme. Vähän sanoi, että minun Herrani. Ja ajatellaan tätä Herra-asiaa vähän. Tässä just näissä lauluissa sanottiin, että en minä päätä. Herruus on semmoinen asia, eli siinä luovutetaan omasta. Minä en enää ole oma Herrani. Tämä maailmahan hokee tällä hetkellä sitä, että ole oman elämäsi Herra. Valitse, päätä itse, arvioi itse, tee valintasi. Sinun on oltava oman elämäsi Herra, mutta Jumalan ilmoitus, Jumalan kansalle ilmoitus on toinen. Kristus on se Herra. Ja Tuomas sanoi, että minä tahdon sinun olevan minun elämässä Herra. Mitä me sanomme hänelle? Sanommeko vain, että minun Jumalani? Ikään kuin, että varmistan, että hoidan nyt Jeesus, että minä saan syntini anteeksi, että minä pääsin kirkkauteen. Mutta minä päätän itse omaan elämäni.
On paljon, minä uskallan sanoa, lähetystyöntekijänä entisenä ja tässä maassa monessa paikassa asuen. Nyt asutaan Uurasilla ja ei se nyt mikään kehumisen aihe ole, mutta Uurainen on 13 pitäjä, missä minä asun. Ja minä olen sen takia monessa paikassa ollut. Ja minä olen nähnyt sitä, miten paljon on ihmisiä, jotka on uskossa, mutta ne sanoo, että kuitenkin minä itse. Minä haluan itse määrätä. Mutta Tuomaan ajatus ei ollut tämä, vaan sinä, Jeesus, olet minun Herrani. Ja mitä me sanomme hänelle? Minun aikani, minun elämäni, minun kuolemani, minun terveyteni, minun sairauteni, minun perheeni, minun sukuni. Minä olin eilen sukukokouksessa Aulangolla Hämeenlinnassa ja yllätyin uudelleen siitä, miten sen suvun, Holopaistin suvun keskellä, miten sukupolvelta toiselle on evankeliumi siirtynyt. Eli sukujen keskellä. Tässä on taas tämä Jumalan 3 sukupolven asia. Sukupolvet sukupolvelta. Niin kauan kuin Jeesus tulee, niin viette oman suvun, oman perhekunnan sisällä tietoa Jeesuksesta, pelastuksesta ja siitä, että annetaan elämässä herruus Jeesukselle. Siihen meitä kutsutaan ja kehotetaan. Luovuttamaan kaiken Jeesuksen omistukseen, tahtoon ja johtoon. Ja niin kuin sanoin, että kun monella suunnalla ollut, lähetystyössä on tavannut uskovia, Suomessa tavannut uskovia, on monia ihmisiä, joilla on pettymyksiä. On petytty siinä uskon todellisuudessa, mitä on eletty jostakin syystä. On murhetta, on ollut toiveita, odotuksia, eikä ne ole toteutunut. Se on niin kuin Tuomas odotti, että tämä on se. Ja sitten kaikki romahti. Ja Jeesus ei tuominnut Tuomaan pettymystä tai edes epäuskoa, vaan ymmärsi. Sanoi, että älä ole, ei sinun tarvitse olla epäuskoinen. Sinä voit uskoa. Ja meidän niissä pettymyksissä ja odotuksissa, jotka ei ole toteutunut, me voimme kysyä, että minkä aseman minä olen antanut tässä arkipäivän elämässä Jeesukselle. Onko Jeesus minun elämä Herra vai onko Jeesus vaan anteeksi antamuksen taivaan varmistaja? Mutta hän haluaa sanoa sinulle, mies ja nainen, tyttö ja poika, nuori ja vanha, anna minun olla sinun elämän Herra tässä arjessa nyt jo. Koska siihen on kätketty siunaus. Ei vaan niin, että varmistamme sitä taivasosuutta. Ja mitä enemmän meille Jeesus on vaan tämmöinen, että tulevaisuus, niin sitä enemmän tulee olemaan pettymystä elämässä. Vaan sillä, että minä sanon satasella Jeesus sinulle. Ja heittäydyn hänen johtonsa, hänen ohjauksensa, hänen varustuksensa, hänen kantamakseen. Että niin kuin vene kantaa, siis niin kuin vesi kantaa venettä, niin Jeesuksen elämä kantaa sinun elämää. Sinä et pysty kantamaan, sinä et pysty itse tekemään valintoja esimerkiksi lastesi elämän puolesta, mutta sä voit rukoilla. Mutta Jeesus ainoa on hän, joka voi tuoda siihen muutoksen. Hänen elämänsä kantaa meidän elämää. Ja sillä arjessa, miten tämän elämän aikana, kenen se tämä elämä on? Kenen on sinun elämäsi? Onko se sinun vai onko se Jumalan? Onko se Jeesuksen? Onko se Pyhän Hengen suorituksen ja johton ja ohjauksen ja kantamaksi annettu elämä? Ja mitä tämä Tuomaan esimerkki nyt, jos minä ajattelen itteni, miksi tämä minua puhuttelee? Jos minä teen näin niin kuin Tuomas teki, mä sanon Jeesus, että kyllä se näin on Jeesus.
että sinä olet minun elämän Herra, niin minä väitän, että se varjelee pettymyksiltä. Miksi tiedän sanoa näin? Koska Jeesus ei tee sutta. Minä voin, sanottiin ennen, että 5 euron suutari tekee 20 euron virheen, mutta Jeesus ei tee virhettä. Jos minä suostun Jumalan hengen johtoon ja ohjaukseen, niin se varjelee minua pettymyksiltä elämässä. Ja se varjelee minua uskossakin pettymyksiltä. Jos minä toivon ja ajattelen ja odotan hänen ajatustensa mukaan, enkä omien toiveitteni ja unelmieni mukaan. Ja sehän meille Jumalan kansana on, siinä on koetus. Me saatamme alkaa toivoa semmoista, mitä Jeesus ei toivo meissä. Siellä, missä me itse haluamme valita, minä väitän, että pettymykset seuraa. Ja ajatellaan tätä Tuomaan esimerkkiä vielä, että Tuomashan tiesi, mitä hän teki. Meillä on Jumalan sana. Ja ajattele, jos Jumalan kansa ei lue Jumalan sanaa, mihin se johtaa? Mulla on tämmöinen esimerkki, mä hiljattain kuulin, että jos minä olen lentokoneeseen istu Hongkongissa ja olen menossa Havaijille, keskelle merta sinne. Ja lentokoneen kapteeni sanoi, että olkaa turvallisesti, me suurin piirtein tiedämme, minne me menemme. Me olemme Havaijille menossa. Meillä on tässä suurin piirtein tämmöiset summittaiset ohjeet, suuntimat. Kyllä me sinne tulemme varmaankin. Jos sinä istut siinä lentokoneessa, niin ajattelisit, että mitenköhän se on. Se on pieni saari keskellä valtavaa merta. 2 astetta oikealle tai vasemmalle, etelään tai pohjoiseen, niin se menee ohi. Siellä on vaan merta. Jossakin vaiheessa loppuu polttoaine lentokoneesta. Tarvitaan tarkka suuntima, tarkka kompassiluku tai mikä, en tiedä ilmailusta paljon, mutta tarkka määrittely suunnasta, mihin mennään. Jumalan sana on kompassi. Seurakunnan keskellä Jumalan sana on kompassi. Ja siellä, missä me ikään kuin jätämme Jumalan sanan ulkopuolelle, ajattelen, että no kyllähän minä uskossa olen. Se riittää. En tarvitse seurakunnassa nyt, seurakunta uskovien yhteyttä tai tällä tavalla. Minulle riittää se, että minä uskon. Niin todennäköistä on, vaarallista on, että siinä tulee semmoisia asioita, että mennään ohi siitä, mikä Jumalan ajatus on. Jumalan sana on kompassi. Ilman sitä on helppo mennä ohi oikeasta, valita väärin. Tuomas, tuo mies, tunsi Jumalan sanan, tunsi vanhan liiton kirjoitukset. Jokainen poika oli saanut opetusta Jumalan sanasta, vanhan liiton kirjoituksista. Hän oli Jeesuksen persoonassa nähnyt, kuinka tämä on se luvattu. Ja hän sitoutui Jeesukseen. Mihinkä me Jeesuksen omana, Jumalan lapsena sitoudumme? Se Marko lauloi, että ei uskota, ei pelkästään ihmeisiin. Vai miten se meni ne sanat? Just tämä oli se ajatus. Rakentuuko meidän usko siihen, että me nähdään ihmeitä? Minua on Jumala parantanut, minä uskallan sanoa 3 kertaa, että lääkärit on todennut vaivan ennen ja on todennut jälkeen, ja siinä on rukous ollut välissä ja sitä jälkeenpäin sitä ongelmaa ei ole ollut. Mutta tämä ei riitä. Minun veli aikanaan sanoi, että mitä sinä noista puhut? Ei se puhutellut häntä yhtään. Mutta ennen kuolemaansa se otti vastaan Jeesuksen. Eli minä en rakenna ihmeisiin, vaan minä rakennan uskon Jeesukseen. Minä en rakenna uskoa tunteisiin ja kokemuksiin, vaan Jeesukseen.
Jumalan pyhä henki toimii meidän keskellä. Ja hän sanoo, että älä rakenna uskoa mihinkään inhimilliseen kokemiseen, tunteisiin, ihmisten puheisiin, vaan Jumalan sanan ilmoituksen Jeesuksesta, hänen persoonasta. Ei olosuhteisiin, ei kulttuureihin, ei mihinkään, vaan Kristukseen itsensä. Jumalan pyhä henki sitouttaa meitä Jeesukseen. Jumalan pyhä henki puhuu vaan sitä, mitä Jeesus puhuu. Jumalan pyhä henki ei tee itsestään juttua, ei numero, aina Jeesuksesta. Käännä katse Jeesukseen. Pyhä henki sitouttaa meitä Jeesukseen. Että me sanomme, että minun Herrani, minun Jumalani. Ja ajatellaan nyt vähän pyhän hengen roolia tässä. Ja erityisesti nyt puhutaan näistä nuorista. Mitä pyhä henki heissä haluaa tehdä. Ja mitä se haluaa tehdä meissä vanhemmassakin sukupolvissa. Jumala on pyhän henkensä kautta vaikuttaa, että me tulemme tietoiseksi, missä me olemme. Jumalan pyhä henki näyttää sen sisimmän todellisuuden. Onko asiat kunnossa? Jos ei ole, pyhä henki näyttää, että käänny Kristuksen puoleen. Hänen veressään on sinun syntisi sovitettu. Pyhä henki vaikuttaa tämän. Ja kun sinä otat Jeesuksen vastaan, kun sinä olet Jumalan oma, olet Jumalan lapsi, niin pyhä henki sinetöi sinut Jumalalle. Se ei ole niin, että tänään uskossa ja huomenna en tiedä olenko, tai viime viikolla olin uskossa, mutta onkohan nyt. Jos Kristuksen henki on sinussa, vaikka sinä et tuntisi sitä, sulla ei olisi mitään erityisiä tunteita siinä, niin Kristuksen henki ei mene ulos ja sisään sen mukaan, miten sinä tunnet. Vaan sinä olet sinetöity elävän Jumalan omaksi. Ja meille Efesolaiskirja kirjoittaa tästä. Hänessä on teihinkin sitten, kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen. Pantu sineetiksi luvattu pyhä henki. Eli tämä ei ole mitään jojo-asiaa, että ollaan ja ei olla. Kun Kristuksen henki on asetettu sinuun, sinä olet turvassa. Elä hänen kanssaan, suostu hänen hoitonsa ja ohjauksensa ja huoltonsa ja nuhteeseenkin silloin, jos on jotakin elämässä, mikä ei ole hänen ajatustensa mukaista. Hän ei mene ulos ja sisään sen mukaan, miltä sinusta tuntuu. Ja hän haluaa aina juurruttaa syvemmälle ja syvemmälle Kristuksen tuntemiseen ja yhteyteen. Ja kun hän asuu sinussa, niin hän opettaa sinua. Ja hän opettaa noita nuoria, joihin sydämme Jumala on hänet asettanut. Hän johdattaa ja hän tuottaa heidän elämässään ja meidän elämässä, sinun elämässä. Jumalan pyhä henki tuo Kristuksen olemusta ja luonnetta ja piirteitä esiin. Jumalan hengen hedelmä. Se ei ole hedelmiä, vaan se on Kristuksen elämän läsnäoloa. Hänen läsnäoloaan sinun elämässä ja sinun elämä alkaa tuoksua hänelle ja heijastaa sitä, mitä hän on. Ja millainen hän on. Ja sitten kun on joku tilanne, missä Jumalan henki tajuaa ja ymmärtää, että sinua täytyy muistuttaa jostakin, niin hän tekee sen. Jeesus sanoi, että hän muistuttaa teitä kaikesta siitä, mitä minä olen teille puhunut. Hän ei vaan opeta, vaan huolehtii, että sinä myös pystyt muistamaan eri tilanteissa. Jossakin tilanteessa olet ihmisten kanssa, yhtäkkiä Jumala laskee jonkun asian sinun sydämellesi sanasta ja puhuttelee sinua. Ja hän antaa lahjoja, hän antaa voiman elää tätä elämää hänen herruutensa alla. Ja mikä tärkeintä? Jeesus haluaa koko ajan täyttää sinua pyhällä hengellä. Niin, että tämä läheisyys, Jeesuksen läheisyys on koko ajan sinun kanssa. Se on siellä arjessa, ei vaan kokousteltassa. Ei vaan Jumalan palveluksessa tai jossakin rukoustilanteessa, vaan
koko ajan on sinun kanssa Jumalan läsnäolo. Ja monia ihmisiä on, jotka ikään kuin miettii, että miten tämä on, kun ei oikein ole tyytyväinen olemisensa. Ja Pyhä Henki sanoo, katso silloin Kristusta. Ajattele silloin, kun tuntuu vaikealta, ajattele niitä haavoja, jotka sinun mielessäsi voit ajatella hänen vasenta kättää vaikka, tai oikeaa kättä, jos on reikä. Kun oli Galatalaiskirjassa, Paavali sanoi, että minä olen piirtänyt teidän sydämen silmien eteen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Et voit ajatella, että minun syntieni tähden hän on ristillä. Silloin kun on vaikea hetki, ajattele häntä ristillä sinun tähtesi. Hänhän ei jäänyt siihen. Hän nousi ylös ja hän elää sinussa Pyhän Hengen kautta. Ja miten tämä liittyy, kaikki tämä liittyy näihin nuoriin? Nyt Jumala tekee Suomessa tätä. Niin kuin Seppo sanoi, että nyt romaanikansan keskellä ja mikä tämä on, pääväestön keskellä ihan samalla tavalla nuoria miehiä, nuoria naisia, koululaisia, lapsia. Jumala vetää puoleensa näihin olosuhteiden ja ilmiöiden kautta. Ja näissä nuorissa on ehdottomuutta. Ne haluaa toisten myös kuuluvan Jeesuksesta. Nämä sanoo niin kuin Tuomas, että minun Herrani, sinä todella oot minun Herrani Jeesus. Niin me vanhempikin sukupolvi ei vaan uskota Jumalaa ja Jumalaan anteeksi antamuksen takia, vaan annetaan Jeesukselle herruus. Arkipäivässä, siinä elämässä mitä eletään. Ei vaan uskota, että kunhan pelastun ja kunhan pääsen kirkkauteen, vaan sanotaan niin kuin nämä nuoret sanovat. Minä en enää unelmoi siitä, että minä saavuttaisin omat unelmani, vaan minä unelmoin siitä, että Jumalan unelma minun elämässä toteutuisi. Se, mitä Jumala toivoo ja unelmoi minun elämässä, että se saisi tapahtua, että Jumalan nimi tulee kirkastetuksi. Ja Jumalan henki sanoo, että siellä missä maa janoaa vettä. Ajatelkaa, Jumala sanoo, minä juotan janoisen maan. Jos Jumala laskee meidän sydämeen Pyhän Hengen kaipuun, Kristuksen läsnäolon kaipuun, niin Jumala ei voi olla täyttämättä sitä kaipuuta, koska se on hänen sydämeltään laskettu kaipuu. Se on se odotus, mitä Jumala sana sanoo, Jumala henki sanoo, odota sitä, että minä täytän sinua. Ei vaan se, että mitä minä minun elämästä unelmoin, vaan se, että Jumala, mitä sinä minun elämästä unelmoit, tapahtukoon se. Amen. Ja rukoillaan elävä Jumala, kiitetään sinua siitä, että sinä unelmoit meidän elämän kautta kirkastaa nimesi tämän ihmiskunnan keskellä. Minä rukoilen romaanikansan ylitse, Jeesus, sitä, että anna sinun pyhä henkesi läpi murto tulla nuoren sukupolven keskellä läpi, niin että nuorten kautta nuoret pystyy kuulemaan vanhoja ja vanhat pystyy kohtaamaan nuoria. Ja tuo niitä iisakilaisia, jotka siinä välissä tuo nuoren ja iäkkäämmän sukupolven yhteen, koska sinä olet 3 sukupolven Jumala. Vaikka me joskus meillä on 4 sukupolvea, kun ihmiset elää vanhaksi. Mutta Herra, sinä olet Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumala. Ja me elämme näin 3 sukupolven ketjussa ja keskellä, niin anna sukupolvien yli elävä Jumala siunauksesi olla pääväestön keskuudessa ja romaanikansan keskuudessa, ja että enemmän ja enemmän ihmisiä löytää pelastuksen sinussa, iankaikkinen Pyhä Jumala. Tätä me rukoilemme, ja Herra, minä haluan siunata kansan täällä. Jokaisen sukukunnan, jokaisen perhekunnan. Elävä Jumala, laske sinä henkesi siunaus kansan ylitse. Tämän pitäjäkunnan, Viitasaaren kunnan, kylien ja kaikkien kotien ylitse, nuorten ylitse. Anna tämänkin pitäjän kouluissa ja kerhoissa, mitä kaikkea on nuoren sukupolven kääntyä etsimään elävä Jumala sinua. Herra, siunatkoon teitä kansa. Herra, varjelkoon teitä ja
Herra, kirkastakoon teille kasvonsa ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleen ja antakoon teille iankaikkisen rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.